1. Olis mä liian lähellä? 2. 2. 3. 2. 4. Onko sillä mitään väliä? Millä? Mun sukunimellä. Ei. Niin. Mut hei, mitä me tehdään tänään? No haetaan nyt ainakin nää liput ensiksi. Mihin me haetaan liput? Tuska Mosh Lives. Okei. Ja ketä siellä on esiintymässä? Siellä on ennenkin Swornin. Sitten Emmure. Emir. Niin. Thai Artist Murder. Thai Artist Murder. Se alkoi siellä se 4. Caliban. Caliban! Siellä tuulee... Venäläisen Satsipari! Siellä tuulee nyt niin paljon, että mennääs katsomaan. Te kuulette sen kyllä. Joo. Ai. Mä en yhtään näe mitä kuvaa. Kato, meikö se lukkoa? Meikö se lukkoa? Joo. Joni. Tää? Sulla on kakkaa pyllys. Eikä oo. Kakkareikä. Se. Nais. Elikkä... Tämmöset tabletit on kyllä käteviä tämmösesti. Sillä voi ottaa ruudunkaappauksen katso kuitista, niin voi näyttää saman tien. Jees, mä pistän vissiin tässä vaiheessa pausella. Joo, nokkelaa vittu. No nyt on lippu. Ja onneksi vaimo pakkas ruisenleivät messiin. Ei kun röökiks. Se on hyvä. Ettei tuu kato nälkä sitten. Niin. Tässä matkan tiimellyksessä. Täällä on täällä läällä. Läällä on täällä läällä. Mä en näe yhtään sitä, että minne mä kuvaa. Joo, ei se mitään. Niin, ei mun naama tässä paranekaan näkyä tuo. Se on nyt kova äijä. Nyt on vitu. Tollanen. No niin. Noniin. Näytäpä nyt sitten. Vitu. Näytä nyt. Haluan nähdä sen. Hei. Ai se kaunokaisen, minkä mä just sain. Joo, käy se näinkin. Näytäs nyt. Älä nyt vaan lähde juokseen. Ei mun tarvii lähteä juokseen. Joni, kato kun... Mulla on samanlainen lippu kotona. Sitten ois 2. Mitä mä teen sillä toisella? Mä menen 2 kertaa sinne. Niin... Anna kaverille. Sä oot mun kaveri. Torka. No se on ihan hyvä. Toi joku tuossa autossa vähän kyttäis. No huomasin, että ei mua haittaa. Niin. Toivottavasti sekin päätyi tällä videolla. Niin... Toivottavasti sekin tulee tän keikalla. Mun kengät on paskassa. Sunkin kengät. Mun on ihan puupölyssä. Oot sä reissumies? Niin nää on tossa. Tää on vaan tämmönen testivideo, kun nää oli ihan paska kuvaamaan, niin tein nyt tämmösen kumminkin. Saatte sit valittaa tuolla comment sectionissa. Pyörä! Et mä kuvaan pelkästään Joni suut tällä hetkellä. Au. Tuska Mosh Wives. Milloin se sit on? 7.5. kello 19. Sinne siis. Mitkäs meidän suunnitelmat on nyt? Kerro sä mulle.
Kuinka pelataan tänään Tampereen? Onko se Tampereen? On se. Tampereen. No kun ei ketään Tampereen. Ei vittu. Ei ketään. Kuvaa suoraan. Mulla on suklaat. Mitä sä teet? Se kuvat nyt ihan väärää paikkaa. Rauma on täynnä näitä saatana sinikeltaisia lippulappuja ympäri. Kato. 1, 2. Onko sulla jotain sanottavaa tähän? Virus vittu kyllä. Juu, väärin meni. Virus varmaan, vittu varma, vittu, virus, vittu kyllä varmaan, eikö? Virus kyllä vittu. Joo. Noin. Väärin meni. Sääris oli. Kokeile uudestaan. Nyt on kyllä suklaansyöntitauko. Hei muuten, tuli mieleen, että tervetuloa, eikö siis toi, että me olemme nyt menossa sinne Tuska Mosh Lives tapahtumaan Helsingin Nosturiin 7.5. Kello 7. Aivan. Illalla. Kyllä. Niin Ketään jaksa mossata aamu 7. Jos tätä joku sattuu katsomaan, niin älkää missään nimessä tulko meidän kanssa juttelemaan siellä. Niinku, jättäkää meitä vaan rauhaa ja suosiolla. Joo. Bounce. If you got my fucking Auschwitz, vanha. Se on Hitlerin auto ja kaikkea. Tuolla sitten ne kaasutettiin kaikki. Ei se ole tuolla alapuolella. Ei, kun siellä on toi noin Mengele se lääkärihommeli. Se niin kokeili niitä kaksosia tehdä ja silleen. Jättäkää vielä joku haaste, mikä meidän pitää tehdä, niin saadaan tähänkin jotain pientä potkua, aloitusta. Kickstarttiin. Saa tykätä ja näin poispäin. Ja jos niinku meidän videot kiinnostaa, niin Näissä videoissa on muutenkaan mitään perää. tää on vittu ihan perseestä. Sitä varten me tänne tultiin, että me voi heittää tän kameran pois. No niin, moikkaa.